Lyödäänkö veto? Aiotko haastaa minua? Aika alhaista vai kuinka? No mä annan niille vaan just sitä, mitä ne haluaa. Siis mitä? Hyvä on! Minä opetan sinulle kaiken, mitä minä osaan. Yes! Mieti riskejä. Mieti haastetta. Makaat, huijaat sinä, ilkeä irstas, mutta niin lahjakas! Sopivasti kaaosta silloin tällöin. Pitää mielen virkeänä. Tämä on ollut yksi antoisimmista kesistä tähän mennessä. Päivääkään en vaihtaisi pois.